hei, saanko mä tulla piknikille sinne teidän kanssa? Tervetuloa. Kiitos. Hei, mulla olisi täällä teille paniineja. Onko teillä jotain, että syöks te kanaa tai mitä te haluatte? Kaikki käy. Kaikki käy. Okei, no sit on helppo. Teillä on hieno piknik täällä. Ai että, mutakakkuukin. Kyllä. No, mikä on kesässä parasta? Kaverit. Ja silleen voi olla spontaania tehdä kaikkea kivaa. Onko teillä mitään muistoja panineihin liittyen? Itse asiassa mulla on semmonen, että meidän koulussa oli semmonen niinku kahvila ja siellä tehtiin niinku paniineja. Ne oli tosi hyviä. Ai jaa, okei. No niin, nice. Oliko joku suosikkimaku? Kana oli hyvä. Nythän sä sait kanan. Eli hyvin meni. Kyllä meillä on jollain kisamatkoilla ihan varmasti ollaan syödyppä. Mitä te harrastatte? Tanssiin. Nice. Harrastan joukkuevoimistelua. Hei, mä oon harrastanut myös joukkovoimistelua. Se on aika yleinen laji kyllä. Teillä on kyllä just sen näköiset tarjottavat, mitä mä itsekin ostaisin. Mä veikkaan, että samat maku. Ananasti ja vesimuhtadiini. Kelpaa. Tällaista ei voi muulloin tehdäkään kuin kesällä. Niinpä. No mutta ei mitään, hei. Jatkakaa paniinien syöntiä rauhassa, niin Kiitos paljon. mä lähden tästä. Hyvää kesää teille. Kiitos, moikka.